Moi taas. Ehkä 100 vuotta sitten on viimeksi tehnyt video, mutta tänään nyt sitten retkeilemässä. Ja olen siis Marja ja mä olen saapunut nyt Oulujärven retkeilyalueelle Manamansaloon. Tämä paikka on mulle ennestään tuttu. Olen täällä ollut retkeilyautossa ja mökissä yötä, mutta en olekaan ennen kävellyt noita retkeilyreittejä täällä silleen kunnolla, enkä yöpynyt missään laavulla tai muuta. Niin siinä mielessä uusi juttu. Mutta tämmönen lyhyt yhden yön reissu tulossa, että tervetuloa mukaan Manamansaloon ja Oulujärven retkeilualueelle. Tämä Manamansalo on siis saari Oulujärvessä, mutta täällä saaressa on paljon tällaisia pienempiä järviä ja sitten näitä retkeilyreittejä. Tämä järvi taitaa olla Särkinen nimeltään. Täällä on parikin laavupaikkaa tässä tämän järven rannalla ja tuolta voi vuokrata veneitä ja voi sitten mennä tuohon järvelle kaloja narraamaan. Mä lähden tuosta kävelemään ja määränpää on Makkaraniemi. Ja se on sitten siellä Oulujärven rannassa, eli katsotaan miten tuulista on siellä isommalla ulapalla sitten. Mutta ihania nämä mäntymetsät täällä ja tämmöiset pienet järvet. Täällä retkeilualueella on monenlaisia näitä reittivaihtoehtoja näköjään. Monen väristä näitä täpliä on sinisiä, keltaisia, punaisia. Ja tuntuu, että kaikissa kylteissä tuolla matkan varrella lukee ihan samat asiat, mutta tai niin kuin samoihin paikkoihin osoittaa, mutta eri suuntiin. Että en ajatellut ressata nyt mistään reiteistä. Katoin kartasta, että mistä käänny ja mihinkin suuntaan ja minkä näköisen maiseman vierestä, niin eiköhän tämä tästä. Siinä on Oulujärvi. Tähän onkin taidettu laittaa aita, että ei saa tätä ihan rantaa kulkea. Varmaan kulumisen estämiseksi ja saattaahan tuo olla vaarallinenkin. No, mennäänpä enempi tuolta metän puolelta. Alright. Täällä on nyt tällainen minun privaattiranta, jonne ajattelin sitten asettua. Täällä on vähän tämmönen epävirallisen näköinen tulipaikka. En laita tulia. Mutta ehkäpä tänne puihin sitten jonnekin riippumaton saa laitettua ja silleen. Tuollahan oli se semmonen takkatupa, mutta se oli tuolla vähän niinku tuolla mettässä kaukana rannasta ja silleen, niin ajattelin, että tää olisi ehkä kivempi tää niemen kärki.
siinäpä nyt on majoite sitten tälle illalle ja siis yölle. Aika tuulista on. Mutta semmoista se vaan kai on, kun tämmöisessä niemenkärjessä yöpyy. Joo, tulin tänne riippumattoon nyt, kun tuolla tuulee aika kovasti. Ja se aiheuttaa sitten sen, että on kylmä. Niin minä tulin nyt tänne lämmittelemään sitten. Saapa nähdä, lähdenkö yöllä lentoon. Hyvää yötä. Huomenta. Vähän tuulista oli yöllä, mutta kyllä tuossa aamupuolella sitten sai vähän untakin ja näin. Pakkasin jo kamppeet ja nyt menen tuohon takkatuvalle aamupalaa laittamaan. Nyt olisikin sitten aamupalat jo syöty ja lähden jatkamaan matkaa täältä Makkaraniemestä. Ampiaisia täällä jonkin verran oli. Myös Huussissa oli ampiaispesä sisällä, niin aika nopea toimitus oli kyllä siellä. Ja onko tuo Järripeippo, mikä laulaa? No niin. Elikkä takaisin Särkinen järvelle. Ihanaa, kun täällä on tällaisia pieniäkin polkuja vielä. Että ei ole semmoista valtatietä, kaikki polut. Eikä en ole nähnyt ketään ihmisiä tässä koko aikana, niin että ei ole ruuhkaa. Ei ole niinku Karhunkierroksella ja Urho Kekkosessa, missä mahataudit parhaillaan jyllää, kun siellä on niin paljon retkeilijöitä ollut ja jostakin se tauti sitten sinne on päätynyt. Täällä nyt toivottavasti ei mitään tauteja ollut. Ei täällä ole ihmisiäkään. Jännä ajatella, miten tästä on niin maa paennut näiden isojen mäntyjen alta. Ne on tuossa tuollaisella reunalla toi koko rivi. Juuret niitä vielä pitelee tässä, että ne ei kaadu tonne. Tuollakin oli hienon näköinen. Ootko muuten miettinyt ikinä, että mikä on sellaista sun lempparimaastoa tai metsää? Mä oon, kun mä oon monenlaisissa paikoissa käynyt ja nyt ollaan oikeastaan sellaisessa mun niin kun, silmää ja mieltä ylentävässä maisemassa. Eli tää on tällaista Jäkäläkangasta. Täällä on siis tämmönen mäntyvaltainen metsä, kuiva, missä on näitä jäkäliä. Ja sitten tällainen neulasten peittämä polku kulkee täällä tällaisen pienen harjun päällä. Niin tässä on kyllä oikeastaan aika sellainen mun lempparinäkymä. Mä oon tainnut tästä ennenkin mainita. Mutta tämmönen jäkälä, niin se kestää astua ainoastaan 2 kertaa. Tarkoitan siis sitä, että jos siihen tallaa useammasti kuin 2, niin sitten se jäkälä ei enää nouse sieltä. Vaan sitten se on niin kuin kuollut ja sitten kestää ennen kuin siihen kasvaa uusi jäkälä. Eli vaikka se näyttää tosi ihanalta, pehmoselta ja tommoselta kivalta, että jee, haluaisin mennä tonne tassuttelemaan, niin mieluummin älä mene.
Siellä puitten välissä näkyykin jo minun retkeilyautoparkkipaikalla. Eli tällainen tehokas 20 tuntia luonnossa tuli taas vietettyä. Oikein kiva reissu täällä Oulujärven retkeilyalueella Manavansalossa. Kiitos sinulle, kun katsoit videon, ja ehkäpä minä taas tästä vähitellen aktivoidun näiden retkivideoiden tekemisessä taas. Hyvää kesän jatkoa sulle. Heippa!